Huhhuh. Väsyttää hyenasti. Pitkä päivä. Pitkä päivä takana. Mitäs sinne on laitettu jo? Paljonko massia peurajahtia on pidetty? Kyllä, Parque Fernando, niinhän oli puhetta. Eli luikauksella laitetaan sitten... Oh. Näin. Pum pum pum. Luistelemassa. Onkin hyvä, kun... No kyllä täälläkin pääsee luistelemaan tekojäädä tosiaan. No niin, täällä pitää mennä tänne mökkiin. Mä oli puhetta muistaakseni eilen, että tuota... Oli aseistakin puhetta. Vielä ihan niin paljon on. Ja nyt oli puhetta siitä, että lähdetään tonne huuhveleita härnäämään. Sitä varten niin otetaan täältä vehket kohille. En tiedä miten näin paljon alkoikin väsyttämään tossa. Huhhuh. Saa nähdä mitä tästä tulee. Vai tuleeko mitään? Kohtaa se selvii. Joo, ei siitä sen enempää. Lähetään tuota... Pistää vielä aset kohilleen ja... Pistän nuo noin päin ja... Kyllä, nyt näyttää hyvältä. No niin, moro vaan kaikille. Oli kovat pelit. Kyllä varmaan. Varmasti oli kovat pelit. Kyllähän siellä ulkojäällä pitääkin olla kovat pelit. Saa nähdä, pääseekö tänään tällä luistelemaan kertaakaan. Tosiaan ei noihin muutamalle tekojäälle niin ei hirveästi huvita lähteä, kun siellä on niin helvetisti ihmisiä, että huonosti käy. Huonosti käy. Ehkä sitä vähän virkistyy, kun juo vähän. Oli ihan parissa minuutista kiinni, etten tota nukahtanut. Tää varmaan nukahinkin hetkeksi, mutta... Wow. Mä en muuten ottanut mitään noita... Minkäänlaisia kutsuja mukaan, koska... Päädin suin päin tänne... Puhveli hommiin, niin... Tässä kello on noin paljon. 3:30. Kohta alkaa ilta pimenemään. Nyt alkaa olla aivan tuota kielikin solmussa. Just äsken katoin ne tai kirjaudun Steamiin, niin hyväksyin sieltä kyllä parikin pyyntöä. Joo, se on kyllä... Timantteja ei kyllä, ei niitä niin usein löydy kuitenkaan. Mä en tiedä, miten ihmiset niitä löytää. Kyllähän niitä tota... Silloin tällöin aina tulee mut vastaan, mutta ei niitä nyt ihan niin paljon tule kuin... Mitä jotkut tuntuu löytävän?
joka paikassa. Mutta sanotaanko, että tämä mappi on... Tämä mappi on semmoinen, että täältä löytyy mun mielestä aika hyvin noita... Jos ei timantteja, niin ainakin löytyy sitten noita... Harvinaisemmilla väreillä. Harvinaisempia yksilöitä. Albiineja löytyy aika paljon tältä mapilta. Joo, hyväksyn muistaakseni. Siellä oli kaksi pyyntöä ja hyväksyin. Tästä tää kaveri tekee, onko tää aggressiivinen? Ei ole. Me ollaan täällä Etelä-Amerikassa. Parku Fernando. Joo, ne on kyllä hauskoja. No, ihan hirveästi en oo kattonut noita. Noita videoita tästä pelistä jonkun verran. Aina satunnaisesti tietysti täällä tulee suosituksia aika paljon jostain kumman syystä. Niin aika hyvin niitä timantteja löytyy tosiaan. Albinoa ja albinotimanttia ja... Mä en tiedä mitä tälle kaverille kävi. Se on vähän niinku jumissa. Ja koska se on jumissa noin pahasti, niin ei voi ampua sitä päähän. Paitsi jos se vapautuu jostain syystä tuosta. Siellä se rytkyttää eteenpäin, kovaa vauhtia menee. Ei osunut. Tätä ei lakaa. Ihan oikeesti, tää on mahdotonta. Katsotaan nyt ihan vielä kerran. Nyt. Ei, se menee koko ajan ihan muualle. Noniin, ei jumalauta. Ei oo koskaan ollut näin vaikeeta ampua puhvelia päähän. Se oli hyvä se yhden laukauksen jälkeen se juos 1000 km/h paikallaan. Tää jotenkin tosi hankala tuntui sitä. Jähmeen tuntui sitä peli. Ihan hyvin pyörin nyt taas tää. Välillä tässä pelissä on sitäkin ongelmaa, että no frameit tippuu hyenosti. Monta kertaa vaan muistaa pää. Yksi osuu aivoihin. Lol. Keskelle naamaa. Yksi meni yli, yksi meni leukaan, yksi osuu aivoihin. Joo, ei siitä se enempää. Älkää tehkö noin. Ampukaa paremmin. Jessus. Mutta kun mulla puutuu käsikin. Nukahin käteeni päälle vähän. Editän lisää, nyt vähän parempia. Paitsi että mä voisin kyllä vaihtaa aikaa. Hetken kuluttua, aika olla vähän pimeätä kohta. Mennään tuohon rantaan. Täällä on kyllä kovia jahteja. Uskomattomia jahteja. Aurinko alkaa. No tota... Eri lajeilla on vissiin vähän eri välityksiä. On kyllä joku puhevika iskenyt.
Eri lajeilla on vähän erilaisia värityksiä, että kaikilla ei vissiin ole albinoja. Sitten on niitä ihan mustia. Mikä se nyt on suomeksi? Kuitenkin tuota... Ihan niitä tummia on. Oottakaa se hetki, mun pakko... Missä siellä on puuma? Pakko vähän tuota verrytellä käsiä ja alkaa puutumaan niin hyenosti. No niin, nyt alkaa olla parempi. Niin, mikä se on suomeksi? En nyt oikein niinku... ...taas yhtään käänny. Siellä oli puuma. Melaaninen. Mikä se on suomeksi? Ei nyt taas ollenkaan. Ei taitu tuo suomen kieli. Joo, ei, unohdetaan se. Oikea käsi on aivan puuduksissa. Katsotaas tota... Saataisko puuma? Niin voi olla, pitää tarkistaa sitä sanakirjasta. Tuolla on niin perkeleellinen ruovikko tuolla vastarannalla, että ei kyllä... Puumaa ei kyllä nähdä ennen kuin puuma tulee rantaan. Siellä se jossain on. Ei ne oikeastaan oo... Ei ne oikeastaan oo aggressiivisia, ne saattaa... Onkohan mulla kerran törmännyt vahingossa muuta, ennen kyllä kimppu oo käynyt. Ainakaan mulla ei oo ikinä sattunut yhtään. Yhdessä missiossahan on sellainen ihmissyöjäpuuma. Tai en mä usko, että ne... Oho. En usko, että ne kauhean aggressiivisia on. Jos jollakin on muita kokemuksia, niin... Tota, itellä ne ei koskaan kimppuun käynyt. On hyvä, kun tuo... Tää striimiin pistänyt asetuksia vähän alaspäin, tuon ruohikko ei näy. Mutta tota... Kiikarilla näkyy. Kannattaako naaraita vai uroksia metsästä? Riippuu vähän lajista. Mä en oo saanut kyllä naarastimantteja
Uroksia löytyy niinku paremmilla leveleillä tottakai. Esimerkiksi keijasantiloopeilla level 5 uros on potentiaalinen timantti, mutta level 4 naaras on potentiaalinen timantti myös. Et tota, yleensä tota ei noita tosi hyviä. Oho, mitä helvetti. Astuin harhaan, eli painoin väärän nappi. Tosi hyviä naaraita harvoin löytyy. Mä en kyllä yhtään tykkää tässä veden läpi kulkemista, se lähtee niin kauhean lotiin, että koko seudun eläimet lähtee karkuun. Mutta uroksista saa enemmän rahaa ja tosiaan on arvokkaampia sillä tavalla. En oo varmaan yhtään naarastimanttia saanut, en tiedä minkä takia. Pitäis ostaa parempi telkkari, ehkä en ois kivempi pelata pleikkarilla. Mikäli huomenna ollaan hereillä tähän aikaan, niin mä voisin kokeilla huomenna pelata PC:llä pleikkariohjaimella. Katsotaan mitä tulee. Vai tuleeko mitään? Mä pahoin pelkään, että siitä ei tule yhtään mitään. Ei sillä tästäkään tulisi yhtään mitään, mutta hitto kun mä näen sen puuman, mutta mä en näe sitä kuitenkaan. Tuo ruovikko tulee eteen. Siellä se oli kuitenkin. Ajoon. Uskallako teidän ajoihin tulla? Pitää joskus harkita, ei ole niin rahamiehiä, että pelejä ostellaan hyvin asti, mä sitten paljon se maksaa, ei se kauhean montaa kymppiä voi maksaa. Onko meillä vilaustakaan puumasta, se lähti tonne oikealle. Mikäli mä nyt ruovikon läpi oikein näin. Puumat on aika säikkyjä, no oikeastaan tosi säikkyjä. Yritin katsoa, että näinkö oikein, mutta en tainnut nähdä. PC-ajota, en minä tiiä siitä. Kaaosta tulisi siitä ainakin. Joskushan oli jotakin. Mä muistin, kukaan niitä yritti järkätä jotain vastaavaa, niin eläimiä tuli nolla ja meillä on ollut kyllä ajokoira tässä pelissä monta kertaa. Jukonin kuuluisa ajokoira.
Vai syötti koira ehkä enemmänkin. Kyllä se puuma taas luikahtaa pois jo aikoja sitten. Näin siinä kävi. Ei voi mitään. Tossa on tuo puumien juomapaikka onkin. Taas mennään vähän ääni. Ääni lähtee, mutta onko täällä... Kun puuma häipyi, niin onko täällä kuitenkin noita... puuhveleitä? Ei tässä pelissä, tai ihan oikeeta koiraa saada, mutta... pistetään kaveri mönkiän selkään ja ajamaan susialueelle rinkiä, niin sitten tuota... kyllä en sudet siellä tuli aina luokse. Välillä siinä kaveri vähän kuoli, mutta... näenkö mä oikein? En näe. Tää helvetti. Hitto kun rupes pistämään tonne rintaan vähän se. Ei ihan olla vielä kunnossa. Instagram-tili, huhuh. Oh mama. Mä en tykkää yhtään, että se on tuolla. Mä tykkäisin paljon enemmän, että se olisi tossa. Ihan vaan sen takia, että mun ei tarvis rämpiä täällä heinikossa. Ei tähän ai tulee vai? Mä en oo siellä, no, en oo kuullut kyllä mitään huhuja mistään koirista, mutta ehkä tähän sit tulee. No niin, hyvä. Hirvet tipahti. Siellä se on. Ei kun tuo se hetkone. Tuo ei kyllä. Just mä sanoin, että tuo ei kyllä ollut lähelläkään tota... puuhveli on vähän pienempi eläin. Mutta on se puuhvelikin jossain. Siitä huolimatta. Niin perkeleellinen tuo heinikko, että... sinne meni puuma. Eikö mennykään? Eikö mä mukaan osunut siihen? Mitä helvettiä? Hitto, kun tää mun oikea käsi ei tottele nyt yhtä. Se on vieläkin ihan puutunut. Mä en tiedä mitä mä sille tee tulla nukkuessa, mutta ei. Ei toimi.
Tosi hankala osua mihinkään. No mihin se eka kuti meni? Mitä helvettiä? No pitää varmaan ampua ilman kiikäriä, kun ei vittu osu mihinkään. Mä oon ihan varma, että mä osun siihen. Tosin mä eilenkin ammuin pari pupua, mä tarkistin, niin ihan keskellä oli pupua, niin ei mukaan osunut. Pupu oli näin lähellä. Paikallaan. Aivan keskellä pupua. Ei osuma. Ei tässä ole paljon tykkäämistä tässä hommassa, tai ihan päin jotakin menee tää homma. Ihan päin rektumia. Jossain tässä oli puhveli. Jukonia. Kyllähän jukoniakin aina. Eilehän oli jukonia. Kanssa, se ei mennyt kovin hyvin. Täällä on kyllä aika hiljaista nyt. Tässä on tää pien lammikko, missä monesti on. Monesti on tässä näin. Tää siellä vittuillaan niin hienosti. Susilaama, Pertilä susilaama. Kimpus. Susilaumastaan pääsee eroon nykyään aika helposti. Just No eilen sitä oli puhetta, että ei se nykyään enää kovin paha uhka se susilauma, mutta silloin kun ekan kerran kohtas susilauman, niin vähän meni huonommin. Nyt varmaan 9 kertaa 10, niin pystyy ampumaan ne kaikki sudet. Kunnes se lähtee karkuun sitten jossain vaiheessa. Torsametelli, kun ei mulla ole mitään helvetin vehketä. En oo ostanut sitä pakettiikin. Just sen takia, kun se on vähän, en nyt sano tylsää, mutta on kuitenkin vähän tylsää. Mihin se meni se puhveli? Se oli jossain tässä, ihan tässä vieressä. Leijona pahin joo, silloin kun, kun se tappaa yhdellä helvetin iskulla, niin ei siinä paljon ole tehtävissä, jos leijona käy kimppuun. Hei, tuolla meni se puuma, nyt mä näen se. Nyt se lähti karkuun. Nyt kun sitä ei näe tosta. Mä en kyllä tiedä mihin nää mun laukaukset. Ei tuo kautta kun väittäisin kuitenkin, että ton piti on osuus, mutta huonosti osu.
Niin, siis joo, ymmärrän se, että se on niinku sellainen niinku oikeeta, mut sit tässä tota tavallaan sitten pelaatessa, niin se on tavallaan oikeesti aika tylsä, sit ootella vaan. Nyt tuo puhvelin on siellä, missä mä haluaisin olevankin. Siellä on Euroopan biisona ja sit siellä on saksahirviä, kuusipeuroja, metsäkaurita, villisikoja, Kanadan hanhia. Mitä siellä nyt muuta on? Luettelinko mä kaikki? Mitähän kauas se meni? Mä en tiedä, jaksako mä etsiä sitä. No niin, hyvää yötä vaan. Puhun sinne. Sä juos tästä. Joo, metsäkaurilta just. Voi olla, että mä jätän. Ja kettu tosiaan, kettu unohtu. Mä jätän sen helvetin puuman, se jos karku. Kuoli sen, mutta enemmän mua kiinnostaa tuo puuveli. No miksei periaatteessa sinnekin voi mennä. Huomennakin voidaan mennä. Huomenna tosiaan se pleikkari ohjaajan päivä, että tuossa se huonommin menee varmaan kuin nyt. Joo. Se on niin kuin lueteltiin äsken, niin saksa, hirvi, kuusipeura, metsäkauris, villisika, kettu, Euroopan biisoni, Kanadan hanhi. Mikä jää nyt pois? Joku jää aina pois kuitenkin. Mulla on tänään viikonloppu. Ja viikonloppuna on töitä. Mitä helvetti? En muista mun työvuoroja, mitä viikonloppuna on, mut töissä ollaan. Pitää tarkistaa työvuorot, en yhtään muista. Täällä on niin vähän näitä biisona, eikö mitään puhveleita. Puhveleita onkaan, ei. Niitä on yleensä iso lauma aina, niin nyt täällä on yksittäisiä aina jossain siellä sun täällä, niin tää on vähän tämmöstä helvetin hidas tempusta vähän tää homma. Kestää hirveän kauan löytää yksi. Sit se on jossain hitoon pusikossa ja kelloaika on varmaan vähän huono. Siellä menee puuma, eikö mikä ei tuo puumaa nähnytkään. Blackbook naaras. Siellä menee puuveli. Puuveli. Kumpa se pysähtyis vähän. Helpompi jos osuu päähän. Tosta ei kyllä osu.
Ne on kaveruksia, kato ne menee siellä rintarinna ihanasti eteenpäin. Niin helvettiin te meet. Mitä teen työkseni? Olen hoitaja. Bisonit on kyllä pahoja, ne Euroopan bisonit varsinkin, niin ne välillä aivan päättömästi käy kimppu. Mitä tää tekee? Tulee nyt takaisin tänne. Tällä kiväärillä ihan turhaa ampua niitä, jos se osu päähän. Sit on mulla tämä. Mutta, no joo. Täällä on vähän ikävä tähdätä tuonne kauemmas. Ainut hyvä juttu tässä on se, että kun se lähti noin määrätietoisesti eteenpäin, niin se voi tarkoittaa sitä, että sillä on lauma tuolla jossain. Miksi en käytä? No tota, yleensä on käyttänyt, mutta mä oon tykästynyt ampua näitä hedareita. Sen takia. Siinä on jotain tyydyttävää, kun voi ampua päähän noita. Mitäs muuta siellä oli? Perkele, kun kutittaa suoraan sanottuna perset. Ai ai ai. Pitäis olla ihan puhas pylly, kun kävin saunassa, mut ei siitä sen enempää. Lähihoitaja kyllä. Tai alun perin mä oon tehnyt vaikka mitään. Mä oon ohjaaja. Tai kehitysvammaisten ohjaaja. Nyt mä oon semmossa muistipuolen tuota dementikkoja lähinnä. Semmosessa paikassa. Katsotaas, päästäänkö lähemmäs. Niin, en tiedä. Ei tää kyllä tulla mitään vasoja tähän peliin. Ihan jo sen takia, että tää peliä rakentuu aika lailla näihin. Tähän skoreen, mikä noista eläimistä tulee. Ja käytännössä menee, että mitä isompi skore. Ja ne vasat olisi siellä vähän sitten, en tiedä miten ne sinne pisteytettäisiin sitten. Etes sä nyt näin huono, ja tästä pääsee ylös. Voi perkele tätä peliä. Oh. Hetkääkään ajattelin, että se tappaa meitä, mutta ei se tappanut. Oli jopa aikaa tähtäillä. Mä ensimmäisen ampun saman tien, kun se pysähtyi, mutta tähän jäi siihen aika pitkäksi aikaa paikalleen. Semmonen. Tää on se sama, mitä myö jahattiin. Ei sillä ollut laumaa. Mä kävin tekemässä tommosen iltalenki. Köhö.
Joo, mä ensin ajattelin, että tulee vähän kiire ampua, mutta se jäikin siihen... Jäikin siihen paikalle. Kello alkaa olla jo 6 pelissäni. Niin aurinko laskee. Tässähän on tosi hyvä puuvelipaikka tässä rinteessä. Juurikin tuolla. Mä vähän oletin, että tota... Joo, se on kyllä paras päivitys, mikä tähän peliin tuli. Se oli niin rasittava, kun sulla oli siellä hyvä... Sanotaan nyt vaikka, että timantti tota... Valkohäntä peurani. Mikä paine siinä oli ampua. Mikä paine siinä oli ampua, että äkkiä se timantti ja sitten rätkit siitä niitä helvetin muita. Toisaalta se opetti kyllä ampumaan aika nopeasti tässä pelissä. Kyllä se vieläkin pystyy ampumaan aika hyvin. Parhaimmillaan jos tarvii. Ei oo. On mulla mukana tosiaan. Täällä näin. Tää Solokin mukana. Se on nyt vähän niinku kolmosaseena. Jos sattuu tulemaan noita pienempiä elukoita. Tässä on se rinne. Mä oikein tiedä mitä mä tekisin, että tota... Annako niitte säikähtää ja... Ja tuota, kato, että tuleeko ne kimppuun vai yritänkö hiipiä lähemmäs. On näköjään joku kaveri tuolla. Joo, Kingi on mukana ihan sitä varten, vai jos menee kakka lentää tuulettimeen, niin... Joo, samat aseet on kuin eilen, paitsi nyt on tää Kingi mukana, jos tosiaan käy vähän huonosti. Tää on tosiaan kauhea tykki. Kaksi piippu, niin tällä pystyy itsensä pelastaa aika lailla, kun... Aika lailla, kun tommonen puhvelit käy päälle, vaikka pari kolmekin käy päälle, niin aika hyvin selvii. Tällä ampuu pari ja sitten äkkiä vaihtaa asetta ja tällä ampuu hedarin vielä. Ja sitten tota, todellisuudessaan se menee sellainen, että kun sä ammut tällä ensin pari kertaa ohi ja sitten ammut vielä tällä ohi, niin sä oot kuollut. Se Kingi oli siinä, tuliko se Vurho, sen Savannin, pitikö siinäkin ostaa joku asepäkki? Mut se tuli kuitenkin samaan aikaan, kun tuli tää Savanni. Se on tarkoitettu vähän niinku niille puuhvelelle siellä Afrikassa. Mutta tosiaan tekee... Toimii kaikille näille isoille elukoille, biisoneille ja... Molemmille puuhveleille oikein mukavasti. Tähän ei tosiaan saa mitään... Tähän saa semmosen RDS. RDS:n saa kyllä kiinni, mutta tota... Mä en tykkää käyttää sitä, se hidastaa tätä... Tähän ei muuta tähtäintä, saataan sen lähitaisteluaseemme ensin sanoa, mutta siis tosiaan semmonen hyvin tota pieneltä välimatkalta tällä pelastaa itsensä. Joo, niin se taitaa olla. Siellä tuli tiukkaa faktaa. Mä en kyllä nyt tiedä yhtään, että... Siellä menee yksi. Arku.
Pitäisikö kokeilla piruutta, osuuko täällä noin kauas? Ei varmaan. Hyvä kun näki mitä. Mikäs tuo oli? Lagas kuin hyena. Missä kaikki puhvelit on? Tää on ihan naurettava. Täällä on yksi puhveli siellä, yksi puhveli täällä. Mä haluan semmosen 20 puhvelin lauma, että saa valkata, että kenet ampuu. Ja nyt kun valkkaa, niin ne käy kimppuun vielä. Ei oikein tyydytä tää homma. Missään mielessä. Keukot tulee ulos suusta. En oo pitkään ollut kipeänä. Nyt kun ollut kipeänä, niin on tosiaan oltu kipeänä. Täällä mapilla on hirveästi tämmösiä tota... Mä tein mitä nää, onks näitä joen... Onks näitä tämmösiä joen uomia vai mitä nää on? Vanhoja joen uomia. Joo, on 60 leveli joo. Maksimi. Pitäisikö sitä vaihtaa kelloaikaa? Vai pitäisikö lähteä Afrikkaan? Afrikan puhveleita katsomaan. Jukoniin pitäis mennä. Eilenkin meni niin hyvin Jukonissa, että mennään painajaisen Jukonista. Ammutaan yksi täältä, niin mennään Jukoniin. Sit mä vaihan vähän aseita. Mä heidän ton Kingin pois ja sit mä tota otan tilalle vaikka Jouse. Vaikka siinä nyt se Jousi ehkä välttämättä olekaan se kaikista paras. Siellä harvoin pääsee ampua sellainen. No susia tietysti ja sitten tota karibuja välillä, karhuja. Tää mappi on siinä mielessä, täällä on niin paljon tommoista vähän pienempääkin elukkaa, niin tai monipuolisesti niin täällä pääsee sitä ampua. Ampussella aika mukavasti, Jousellakin. Eiköhän vaihda mappia, eiköhän tää on nähty, ei tätä löy mitään. Onko Pertillä siellä servu? Kyllähän Pertti servullekin voi mennä. Jos siellä on hommat valmiina, niin...
No niin, ottakaa sekunti. Lähetäs katsoa. Siellä on Pertti. Lähetään Pertti. Pertin servulle. Katsotaanko Pertillä timantit siellä. Timantit siellä valmiina. Mitäs täällä Pertti on huseerannut? Siellä mennään kovaa vauhtia eteenpäin tuolla. Katsos, kello on 15.24, kun se nyt oli. Kyllä. Köhkö. Täällä mä eilenkin kävin ja lopputulema oli aika hirveä. Paitsi me piti vaihtaa ne kaikki vehkeet, voi jumalauta. Audit mikä on hyvä, niin mulla on vissii tota... No eihän ne on ihan päin persistä kaikki. Ei näillä kuuhun mennä, sanotaanko näin. Pertillä on siellä biisa nyt käynnissä. Kahtottaas mikä on tilanne. Lähetään tuo kingi nyt pois, sillä nyt ei täällä mobiilla tee hirveästi. Koska tää hoitaa samaa asiaa kuin kingi. Ottaa näitä nuolia vähän lisää. Ja pitää vaan ostaa vähän lisää. Tuosta. Näillä kun ampuu biisenekin, se menee naamasta läpi ja tulee pyllystä ulos. Joo, näillä pärjätään aika mukavasti. Pistää vielä... Niin kuin tuossa on toi mikä pataa, mikä tuossa... Murisee. Mä mietin, mikä perkele tulla murisee. Ja sitten pistetään tuosta vielä tuota. Mulla on liikin siellä valmiina totta kai. Lähdetään nyt näillä liikkeelle, kun ei vielä ole tietoa, että tämä purisee. Rämpyttää enteretä, rämpyttää hiirtä, ihan sama. Jotakin rämpyttää, niin kuuluu vähemmän melua kuin rämpyttää hiirtä. Jeesus Kristus. Eikä myö tänne mennä. Lähetään täältä ja siirrytään tonne... Perttiä päin vaikka. Taas ollaan täällä maastossa. Jukonissa ollaan. Tää on Pertti. Pertin serveri. Se on välillä ihan hyvä käydä näitä muidenkin pelaajien servereillä. Nää eläimet on vähän eri tavalla. Kato hirvi. Ai niin joo. Hitto oikeesti, miten mun muisti on näin huono? Mulla on aivan uskomattoman huono muisti nyt. En mä kyllä hirveesti pysty tota tekemään muutoksia, mutta sen verran pystyn tekemään muutoksia, että... Näitä ihan turhia mä heitä helvettiin täältä ja... Otan tilalle... Mä epätellään hirveesti... Hirveesti tuota... Niin. No. Mennään näillä.
Katsotaan näitä, kun hyvä järjestys vielä tuo tuonne. Ja... Helvetti, kun rupeaa tuo yskä tulee taas. Ajoin tänään pyörällä vähän matkaa, niin kyllä meinas tota kuolema tulla. Ihan rehellisesti sanottuna. Huomaa kyllä, ettei todellakaan niinku tervehtynyt. Eikä varmaan pitäisi ajaa millään pyörällä, kun oot tosiaan jonkun verran lunssainen ollut ja keuhkotkaan ihan ei toimi kunnolla. Ja... Elkää leikkikö terveydellänne vielä, kun näin vanha, niin tulee joku sydäri. Ei vaan. Mut tosiaan, kipeänä ei kannata hirveästi mitään liikkumista harrastaa. Sitä pystyy vaurioittamaan sydäntä ihan oikeesti aika, vaikka olisi miten nuori, niin... Ota saikkoa, ei oo kuumetta. Ei nykyään saa saikkoa oikein millään. Paitsi pakko myöntää, että nykyään kun... Jos on vähänkin ollut. Jotkut haattaa migreeninkin saikkoa, sen saa migreeniä töissä, niin kaverit lähtee kotiin. Käyt yhden migreenin. Mulla on aika pahastikin migreeniä ollut vuosien varrella, niin... Muistan muutaman semmosen... Mihin mä sitä osuin? Ehkä mä osun sitten aivoihin tai johonkin. Tuo toka saattoi osua niskaan. Niin, jotkut lähtee tosiaan migreenin takia kotiin. Kohta Potteri. Mikä on? Niin mä itse on kyllä yrittänyt siinitellä ne migreenit ja joskus mä oon oksentanut sitten kotona, kun on mennyt vähän liian pitkälle. Että tunnistan itsessäni semmoista hyvin stereotyyppistä suomalaista miestä, joka menee tota lääkärin, kun lähtee pää irti. Mites siinä kävi? Täh. Kaksi niska osumaa. Tähän mä kyllä mielestäni... se varmaan nosti päätä just kun mä ammuin. Se oli vähän niinku tälleen kyyrys. Sitten kun mä ammuin, se nosti päätä, niin se osui niskaan. Tän toisen mä olisin arvannut, että se osui niskaan, kun mä ammuin niin nopeasti. Huhtalainen tuuri. Tavallaan kun se hirvi laittoi ton pään tolleen alas, siinä on aika hyvä ampua aivoihin, mutta sit siinä on se huono puoli, että... Jos sen liikuttaa päätä, niin puikahtaa ohi. Niin kuin nyt luikahti, mutta sattumalta luikahti sitten tonne niskaan. Kaljapukki teltta kuulostaisi aika turmiolliselta teltalta. Missä ne pojat menee? Tuolla ja tuolla. Niin, nyt on... Niin. Pertti toi teltan sinne. Mä käyn katsoa, että järven rannan tässä on tää... Järvi tosiaan, niin käyn katsoa, onko siellä... Näkyykö susia tai näkyykö hirviä tai jotakin. Ei tosiaan tiedä, mitä tällä Pertin serverillä täällä on. Eläimet saattaa olla vähän eri tavalla. Joo, heti löytyy. Se on kyllä hyvä, jos kaverilla on. Paremmin eläimet kuin itsellä löytyy timanttia ja muuta. Itse joku kerran
Aukuko susi? Joku taisi itse asiassa saada käydä mun servulla vissiin timantti tuntuun. Bison, jos mä oikein muistan. Vai karhu? Jonkun timantin saa, joten kyllä se todistaa, että kyllä minunkin mapeillani on timantteja. Minä vaan itse löydän niitä. Eilenhän kun mä kävelin tästä vähän enemmän tuosta oikealta alas, niin tuli 5 vai 6 suden lauma kimppu, että ja kun mä sen kuulun murinaa. Joo, se on aina vähän ikävä, että potentiaalinen timantti on, mutta ei ole. Mulle käy niitten keijasantiloppien kanssa aina. Mä varmaan, en tiedä miten muuta level 5 ampunut ja aina jää alle. Aina joku 930. Todella rasittava. Sitten mä muistelin, että joku näki tota savannilla level 9 sakaalin. Sitten kun mä kävin kattelee jälkikäteen, että onko sä tosiaan. Niin mä löysin tota sakaalin jäljet, mutta se oli liian pieni. Se oli 12 kiloa sun maksimissa niiden jälkien perusteella. Muistaakseni sakaalin timanttipaino on yli 13 kiloa. En muista nyt ihan tarkkaan miten paljon yli, mutta yli 950 on timantti. Eli tonni on täydellinen. Kaikki mikä menee 950 yli, niin on timantti. Kettu on siellä. Mulla oli viimeksi tota se virantti mukana, niin mä ammuin kettua, niin se parilla kudilla tipahti. Nyt ei ole viranttien mukana. Se olikin ensimmäinen kettu vuosikausiin, millä mä sain täydet pisteet. Tai siis sillä lailla täydet pisteet, että ase oli tarpeeksi tuota hento. On niin pieniä ne ketutkin, että joo, kyllä. Tuommoinen liki 900 on ihan reilu. Reilu tuota. Reilu kultanet, se on ihan hyviä lukuja. Hyviä numeroita. Se on vaan tota. Joo, mun iso on joku 1300. Mut se on tota, se selittyy sillä, että tota tässä pelissä oli bugi aikaisemmin. Että tuolla Medved-taikassa oli poroja, joten tota score, vaikka sä ammuit ihan miten päin helvettiä, niin sit tuli aina yli tonni. Muistan, että se on 1300 se isoin feikki timantti, mikä siis ei oo. Niitä ei mun mielestä ei lasketakaan timanteeksi enää, että ne taas poistuu tuolta listoilta. Muistele vaan, että niitä ei näy siellä enää. Toki ne näkyy, jos ne laittaa esille, niin näkyy arvosana timanttina, mutta ne ei näy tilastossa timanttina. Niitä mä taisin muutama ampua joskus. Ja yksi oli albino. Albino timantti 1300 skoreilla kuulostaa hyvältä. Täällä on enemmän lunta kuin ulkona oikeassa elämässä.
Onks kukaan ampunut mitään? Arhu ammuttu jossain vaiheessa, mutta aika hiljasta on. Pertti on ampunut kaikki eläimet mapilta. Tässä mutkassa on hyvin usein susi, en tiedä miten, minkä näkeinen tässä viihtyy, mutta tuossa tällä rannallahan on tota susien juomapaikkoja muistaakseni ainakin. Kariput tykkää kanssa mennä tässä. Kariput tykkää olla tällä välillä aika lailla, kuten myös sudet. En tiedä, vaikka kävisinkin tuolla pohjoisessa rautatiesillalla. Tuhat kaksi. Onkaan se kestää joku puki ollut. Täällä se on jalanjälkiä, nyt on kyllä Pertti ampunut kaikki sukupuuttoon tältä mapilta. Usiin ruokailupaikka, mutta kello on vähän ehkä liian. Hän päin persittä. No niin, Joonallekin vaan hyviä öitä ja palattaa. Mä käyn tuolla pohjoisessa rautatiesillalla. Tai sinne päin lähden lompsimaan ja toivottavasti löytyy jotain, koska vähän hiljasta on. Kuvet ei tähän aikaan syö ja Pertillä on biisonit siellä mielessä. Vähän semmonen, että tonne lähtee huseeraamaan, niin mä oon kaksi äijää jo pyörimässä biisonien kanssa, niin kolmantena sillä voi vähän olla tielläkin jopa. Joten mä käyn eka täällä. Niin joo, itse asiassa en mäkään. Vittu mun lähtee ääni. Yeah. Niin en mä tota... Mä en muista, en mäkään tainnut huomata sitä leveliä. Mä vaan ammuin, yritin ampua sen ekalla. Kun se nainen sanoi, että siellä se tulee ammu se. Tai jotakin, muista miten se meni se keskustelu siinä, niin... Minähän poika ammui sitten saman tien, kyselemättä se enempää, ja tipahti aika lailla heti. Sitten vasta katsoin, jaa, timantti. Sitten se toinen susi, mikä oli siellä luostarissa, niin sehän ei ollut lähelläkään timanttia, se oli sitten vitonen vai kutonen leveliltä. Tässä kalliolla joskus ton puun luonnon susi. Parikin sutta jumissa, niin juostossa paikalla. Se oli varmaan parikin kertaa, se on semmonen susien jumittamispaikka vähän, että ne tykkää siinä jumittaa. Katsotaan, jos päästäisiin ampumaan vaikka karibu, jos ei susia ole. Mennään tohon raiteelle. Okei, musta tuntuu, että se oli vitonen tai kutonen, mikä mulla oli.
Olen aika varma, että se oli aika pieni. Ei ollut kovin kiihkeä tosiaan se luostarin susi, kun se vähän niinku jumittu sinne seinän taakse. Kyllä se rähisi ihan perkeleesti, kun oli siellä tunnelissa, mutta se ei ikinä hyökännyt mun kimppuun. Sitten ehkä pitänyt mennä vaan lähemmäs ja vähän leikkiä siinä, mutta no, olipa helppo ainakin ampua se, kun se jäi vähän niinku jumiin sinne. Lumeet häviää. Hei, ton mä kuulin. Susia on siellä ja me ollaan menossa itse muutenkin sinne päin, koska tuo junaraide on tossa. Tai tää tunneli tulee ulos tätä kalliosta tai rinteestä. Pitäisikö koettaa piruttaa? Oho, ei tolla kyllä koeteta mitään. Sekin on jäänä siellä uudella mapilla. En muista mikään niistä helvetin vuohista se nyt on, mutta kun kaikki saa sen timantti yksilön, niin se on tismalleen sama skore ollut kaikilla, mitä mä oon nähnyt. Ikään kuin peli haluaa antaa sitä kaikille semmosen säälitimantin. Mä en muista kenen kanssa mä juttelin siitä, kun mä ammuin sen omani, niin joku sanoi, että se sai samanlaisia, sanoi sen skoren. No sit mä lähdin kiertää sitä järveä ja hain sen omani sieltä, ne oli tismalleen sama skore siinäkin. Ja sit mä näin, että joku pari muutakin tyyppiä ampu. Vastaava yksilö. Tuli heti mieleen, että onks tääkin joku bugi tälle uudelle mapille. Sillä mapilla on kyllä vain uskomattomia eläinten lentävät vuohet ja sit tota, kun ne sellainen jää johonkin kiinni, niin sellainen häviää. Ja tai kyllä tietty tarkoittaa, teleporttaa sellainen järjettömästi. Se on todella rasittava, että siinä tavallaan vähän keskeeräiseltä vaikuttaa se mappi monessakin mielessä. Tykkään niistä maisemista todella paljon, mitkä siinä mapilla on. Eläimistä, no. Eläimet on vähän niin ja näin. Joku mä sen kuullut läähätysti. Pertti voi kyllä mun puolesta kanssa nukkua, ei haittaa yhtä. Kohta aletaan olla perille kohteessa niin sanotusti. Täytyy kyllä pitää kusitauko. Nää. Täällä näyttäisi olevan ihan susilaumakin. Ehkä vähän. No, mä kyllä täällä susilaumoja nähnyt ennenkin, mutta katsotaas, mä yritän mennä tuohon sillalle. Siitä näkee todella hyvin ja siinä on tosiaan hyvin usein niitä karibuja. Karipuja myös, niin käydään vähän tähystämässä. Mä tykkään näistä koivuista, nää on todella
Hienon näköisiä. Ihan koivun näköisiä. Kato se tunneli tulee. Mä oon kyllä aika varma, että ne sudet ei ole lähelläkään. Enkä mä niitä varsinaisesti etiikkään, mutta... No kuitenkin viimeisin elukka, mikä tässä on kävellyt. Katsotaan varoittaako karipu tuota vasemmalta alalta vai onko... Vai murahtaako susi? Kuka ei sano mitään. Mennään sitten kyyrykävelyä tänne loppuun. Joku olisin nähnyt jotain, mutta en nähnyt onneksi. Nyt kun mä pääsen tähän ja mä lähden kuseelle, niin varmaan sudet tulee ja tappaa. Nyt ollaan perillä. En tiedä. Ei näy susia eikä näy karipuja eikä näy mitään. Mutta aika nopealla vessareissulla niin tuota... Palataan pian tuossa asiaa ja näin pieni hetki. Huhhuh, ollaan näköjään hengissä vielä. Kukaan ei ole tappanut. Hengissä ollaan. Vaihtako Pertti aikaa? Ei vaihtanut. Ei ole kuulunut varmaan mitään askeleitakaan. Joo, harmi, että täällä ei kyllä tapahdu yhtään mitään tässäkään livessä. Paitsi... kuolema, kun tiputaan alas tälle. Junahan liikkuu ainakin tota... Eikö se 8 aikaa aamulla mene se juna, joten ollaan turvassa. Paitsi jos Pertti vaihtaa kelloaikaa 8. Sitten on rip. Rippottelija. Tai jos se vaihtaa sitä kelloaikaa, niin... Mä en kyllä tiedä, miten tää vaikutus menee. Tää kestää se 90 minuuttia, tää vaikutus, mutta jos mä...
jos kelloaika vaihtuu hyenasti, eli noin paljon, niin luulisi, että tota... En tiedä yhtään, mitä tää peli reagoi sitten tähän, että meneekö tää vaikutus ohi. Tajuaako tämä peli, että on mennyt yli 90 minuuttia, en tiedä. Ei, mikäs siellä menee? Äikäs se, niin paljon enää mitään. Hirvi. Ensimmäinen eläin, mikä täällä on nähty. Siellä se Pertti on jotain säätämisaikoja. Ootellaan nyt, että... aika vaihtuu, niin tehdään sitten sotasuunnitelma. Tästä olisi hyvä hyppiä uimaan. Nyt on kyllä mukavan näköinen keli, tämmönen vähän niinku kesäilta, vaikka tää syksyä onkin, mutta vähän tämmönen... Maitsus kyllä. Onko Pertillä juuri rahat loppu, kun ei voi nukkua? Mennään tämmöstä retkeilyksi, ei täällä oikein tapahdu mitään. Nyt pitää keksiä jotain muuta. Täällä ei tapahdu yhtään mitään. Yksi hirviö meni tonne, pitäisikö hän kutsuus tähän läpäälle. Joo, ei tää nyt oikein. Ei tästä nyt tuu mitään tästä hommasta. Tämä on fiasko. Jää vaikka täällä. Keksitään jotain muuta. Joo, itekin vois kyllä harkita nukkumista siihen aikaan vaikka. Mut se kyllä vaatii sen, että nyt pitää löytää jotain actionia. Nyt ei kyllä Jukonissa tapahtunut yhtään mitään. Hiljaista kun sillä kuuluu sillä huopat osu tehtaalla. Täällä oli joskus eläimiä jumissa niin paljon, että... Ei uskos. Tuli varmaan kun mä ekan kerran kävin tällä mökillä, niin... Tässä oli varmaan 3 karhua ja... Biisoni ja karjipu ja ne juos kaikki ympyrää tässä tälleen tonne ylös ja alas, ylös ja alas, ylös ja alas.
Tämän pelin hienouksia ehdottomasti nuo. Joo, siellä on biisoneja kyllä. Mä en tiedä. Mikä tossa meni? Näettekö te? Ihan kun tossa olisi teleportannut joku karipu tai joku ilma. Saatoin nähdä harhoja kiinni, mutta... Kai se on lähettävä kohta tonne. Ei tulla missä noita kuikeloita, harmi ettei mulla sitä viranttia enää mukana. Maistus. Joo, ei siitä se enempää. Ehkä mä lähden sitten näitä... Mä lähden täältä tonne länteen. Ei täällä yhtään eläimiä tällä mapilla. Nolla eläintä. Mä näen yhden hirven. Alkaa vähän jo masentaa. Yksi hirvi. Jos täälläkään ei ole mitään, mä lähden tonne pohjoiseen ja itään sinne. Sillan pieleen. Tässä on vähän mappia vielä, mä en tiedä mitä mä teen. Jotain accident pitäisi olla, täällä ei niinku oo mitään. Kaiken kruunusta, että mä ammun ihan päin... Pitää itseään noita kuikeloitakin. Maisemat on hienot, mutta eläimet puuttuu. Sanotaanko näin. Oho. Heti tuli actioni. Joo, sinne mä olin lähellä sinne. Suon laita millä, mutta täällä on näköjään. Ensimmäinen. Toivottavasti tämä ei lähtenyt karkuun. Mulla on jousi valmiina. Pertillä ainakaan on biisonit mielessä. Taitaa olla melkoinen biisoni itsekin. Monelta meinaa lopettaa. Hyviä kysymyksiä. Mun piti pitää aika lyhyt. Mä virkistyn niin paljon, että... Mut mun pitää tosiaan kyllä herätä taas 6.40 viimeistään, että... Ehtiä sitä päivällä ottaa päiväunet, vaikka mä yritän nykyään välttää päiväunia. Voi jumalauta. Minkä takia tääkin nää säikkö, että tää lähti jonnekin. Esiä helvetin. Elää menessi. Ihan sama saatana. Menkö? Mennään tonne alas. En mä jaksa odotella.
Mikään tässä pelissä ei raivostuttavampaa kuin se, kun tässä on tämmönen vaihe, että tässä ei vaan löydy elukoita. Paitsi tuo karipu tietysti löytyy. Sekin lähti jonnekin. No joo, suunnitelmana varmaan, että mennään noin lammikoina, mitkä tossa on jo. On se vieläkin siellä. Ehkä mä käyn siellä Keski-Euroopassa, kun sitä on pyydetty niin monta kertaa. Huomenna voisi lähteä savannille sillä pleikkariohjaimella. Veikkaa, että saadaan ammuttua nolla eläintä. Vähän niinku nytkin. Tosin tällä hetkellä se johtuu osittain myös si... Vittu mä säikähin tota hirveä. Onko tuolla lisää hirviä? On. Arvelinkin, että siellä on lisää hirviä. Tossa tulee yksi hirvi itse kohti. Mä en mulla ole tätä pleikkarilla, niin mun pitää... Enkä mä sitä varmaan huomiseksi tuu... hankkimaan, niin... Täytyy vaan pistää vittu noita hirviä, tulee monta. Tääpäs tälle. Hitto kun mulla on nää näppäimet väärin. Mulla on aina tää... Lähes aina tää 8. Nyt se on 7, mä painan koko ajan 8. Enempää ei kerkeä kyllä ampua. Mä toivon, että ne olis kuollut tähän heti, mutta ei ne kuollutkaan. Harmituttaa. Mikähän se on joku pottaa, onkaan siinä 3 A:ta. Tai jotain semmoista. Tyyli. Saattaa olla jopa 4 A:ta. En muista ulkoa. Pottaa se kuitenkin usealla A-kirjaimella. Olipa mukava ampua tolleen. Oisin sitä varmaan itse saanut ammuttua vielä 3. mutta... Vähän viivytteli. Siitä luikahti lävitti. Nyt tuli kyllä ihana räkäämälli suuhun. Huhhuh, vielä kerran huhhuh. Maistuus varmaan sullekin. Yhtäkkiä pulpahti jostain sisuksista tommonen. Kova kökkeri. Tää on kyllä hyvä, kun tää uppoo läpi. Ihan ei tullut pyllyreistä ulos, mutta ei ollut kovin kaukana. Semmonen luikautus. Mihinkäs me ollaan nyt? Nyt mennään vähän harhaan, ei pitäis tonne mennä. Pitää vaan muistaa vaihtaa nuo nuolet sitten vähän.
ennompi, jos tuota tulee vaikka karipuja vastaan. Jeesus Kristus. Vaikka en kirkkoon kuulukaan. Silti Jeesus Kristus. Armahda. Niin. Jos nyt joskus hankkis tän pleikkarille. Siinäpä sitä on. Nyt aletaan olla täällä suon laitamilla. Onko tuolla joku elukka vai näenkö mä omieni? Näen omieni. Näen harhoja. Se voisi olla hyvä lopettaa tuohon puoleen. Mun pitää vaan kohta vaihtaa sitä mappia, jos meinaa vielä luikauttaa sinne Keski-Euroopan tiheisiin pusikkoihin. Mä tsekkaan nää lammet tästä ja tuolla oikealla on tuo rinne, niin siellä on monesti kanssa. Monesti kanssa eläimiä, niin mä käyn vilkaisen, että onko täällä mitään ammuttavaa, ja jos ei ole, niin sitten odotetaan lentokone ja lähdetään liikkeelle. Hyvinpä on hiljaista. Köh. Kaunis on ilta, aurinko. Kyllä se vähän näyttää siltä, että lähdetään uusiin seikkailuihin nopeasti. Ja sikäli mikäli tähän voitais periaatteessa, no joo, tehdään nyt servuus joku sattuu tulemaan. Nyt voitais vaihtaa vaikka kelloaikaakin. Onko tää semmonen mökki, mihin pääsee sisälle? Oh. Siinä on komeet biisonin verhot, ai jette. Siis tää on joku aikainen aamu täältä. Niin. Aamu on aina hyvä aika. Aamulla sattuu ja tapahtuu. No niin, hyvää yötä vaan sinnekin. Rauhallista yötä. Mä mietin, että en mä kyllä usko, että ne kettuja nähdään. Periaatteessa tekisi mieli ottaa tää ketuille, mutta en mä jaksa. En mä kuitenkaan kettua nähdä. Sen sijaan niin katsotaas täältä. Tolla ei tehdä mitään. Tällä ei tehdä mitään. Mitä kun kutittaa sen eikä taas. Missä se nyt? Tolla myö tehdään hyvinkin ja tolla myö tehdään jotakin ja tollakin me tehdään. Tälläkin tehtäis, jos
ammu tossa hanhia, mutta ehkä mä en nyt lähde. Rajallisen ajan puitteissa nyt en lähde tuota hanhia etsimään. Kuulen, että se on viisainta näin. Nyt meillä on aika hyvä varustus. Missäs me ollaan? Täällähän näitä biisoneja on täällä hyvinkin paljon. Täällä aika paljon näitä kauriita, kuten näkyy. Siellä on ammuttu metsäkauriita todella runsaasti. Todella, todella runsaasti. Mihinkö sitä nyt menisi? Täälläkin on kyllä myllytetty oikein kunnolla. Siellä menee hanhia. Oho, väärä ase. Mä kyllä kerkeen niitä enää ampua. Nää ees mitään, kun puita ees. Lähetään tota oikeesti nyt jonnekin. Ehkä mä kuitenkin lähtisin jonnekin tänne. Täällä on kuitenkin mahdollista ampuu vaikka ja miten. Vaikka täällä tosiaan on vähän rähistynyt. Ei haittaa. Kuinka hetkään tästä telta ohi. Jos täältä käy miten, niin sit lähdetään tänne paikka nyt. Ei tonne. Missä se paikka? Onko tää oikea paikka? Miksi tää ei näytä mikä tän mökin nimi on? Tänne kuitenkin. Mikä tän nimi tulikaan? En muista enää sen nimeä. Kuitenkin semmonen paikka, missä on paljon noita biisoneja. Tässä on se kanjoni. Menee tuossa. Tässä kanjonin suulla aika paljon noita metsäkauriita juurikin. Kuten tuosta näkyy, niitä oli ammuttukin aika lailla. Muistatko viimeis, kun mä oon täällä käynyt, täällä oli servu täynnä. Meillä oli ihan suoraan sanottuna älyttömästi täällä porukkaa ja sen takia, että täällä onkin lahdattu vähän kaikki. Kaikki tuota paikat aika lailla. Katsotaan, kuuluuko täällä mitään kaurite ääni, jos se ei kuulu, niin kyllä mä sitten lähden poistan tossa. Niitä yleensä on kuitenkin tässä aina, vaikka tässä olisi metsästyspainetta jonkun verran. Me ei jostain syystä häivy täältä kuitenkaan. Samoiten täällä on niitä saksahirviäkin jonkun verran. Käydään vilkaisee tuosta nyppylän päältä. Ei ton kallion päältä, vaan tämän takana olevan.
Ja tää nyppylä. Ollaan juurikin tässä kanjonin nurkilla. Jeesus, tää yskä. Sieltä kuului jostain tuolta. Itse mä voisin nyt nopeasti vaihtaa tän tänne ja oliko ne jo valmiiksi. Saman verran molempia, niin en tiedä. Tuuli on kyllä vähän kehnonlainen. Nää on yleensä aika helppoja nää metsäkaurit, nää tuntuu, että ne tulee aina aika lailla helposti. Paitsi nyt. Kyllä niin pirun pieniäkin, että niiden näkeminen on välillä vähän. Niin ja näin, mutta eipä täällä kyllä näy mitään. Mistä se kuuluu? Jostain edestä vissiin, mutta... Se oli varoitus. Kun ei näe, niin ei näe. Väittäisin, että se oli jossain tuolla, mutta... Kokkeilla vielä, ei luovuteta heti. Tuuli on kyllä edelleen ihan mitä sattuu. Mä alun perin ajattelin, että mä ampusin nuolella. Tai siis jouskarilla. Vähän vaikuttaa siltä, että... ...ka hankalaa tulee ole. Joten varmaan joudutaan tyytyisesti ihan... ...kivääri. Viimeinen vilkaisu. Taitaa vaan kauemmas mennä. Missä lie tuolla onkaan? Niin kaukana ettei edes näy.
No niin, öitä. Öitä. Mä lähden jonnekin muualle, täällä ei tule mitään tästä hommasta. Tonne mä lähden. Spreeburg, sehän tää paikka oli. Tässä on turvallinen teltta keskellä siltaa. Täältä on monesti näkynyt possuja ja kauriita ja vaikka mitä, mutta... Hiljasta on. Uu mama. Paitsi, että me tarvitaan taas hedarin näillä aseilla. Pitäisikö tehdä tota... Oh, menee nyt sinne telttaan, saatana. Pitäisikö tehdä semmonen tota kuitenkin... Muutos. Että... Nyt tota, mä harvoin teen tätä, mutta nyt teen. Huo pois ja ylimääräistä painoa ja paljon meillä näitä 21. Ei kun näitä 60, no niin. Sitten vielä luikautetaan vielä tuo tonne ja ai ette. Päässäs vaan ulos tästä teltasta, niin... Tuotako se kuuluu? Noniin, lähdetään vilkaset, löydetään tuota... Tai löydetäänkö? Piisoni, otettiin vähän järempää asetta mukaan. Pitkästä aikaa. Se oli noin lähellä. En tajunnut. Tuollahan näkyy se jälkiäkin. Pahat tilanteet päälle. Kokeilen päästä. Tuossa on noin kuuset, niin otan kuusien väliin. Vittukaan ei yhtään tiedä, missä ne oikeesti on. Ja olis kulunut askeleen, mutta loppu heti. Melkein säikäin tota kettuakin. Olisi tuo tuuli, mikä... rätisee tuolle.
aavemaisen hiljasta. Vähän kyllä syö miestä, jos se lähti nyt oikeasti karkuun. Niinku oikeesti karkuun. Niinku vähän vaikuttais. Voi perkele. Jos mä jotain vihaan tällä mapilla, niin on se, että kun nää viisanit on niin kauhean säikkyä, ne lähtee niin... Tiedämme niin. Voi vitsi. Ei auttanut suihkeet. Tuuli oli ihan päin. Tää itseään. Vielä meni yksi, meneekö useampi vielä? Menee. Ai niin. Unohin, mikä ase mulla käytös. Kuolle, tää ammuin vähän... Niin sattu. Pitää vähän kuulostella. Pitää taas vähän tota... Joo, kyllä veden lähellä on monesti hyvä ja... Sitten tota, nää bisonit liikkuu aika paljon. Tässä on jotain aika hyviä paikkoja. Just tän sillan pieressä ja sitten tossa vähän pohjoisempana ja... Sitten tuolla ihan etelässä kanssa. En tiedä tota... Yksi kuoli. No se on ihan hyvä, että yksi kuoli ja se. Yksi kuoli, mutta en tiedä mihin se kuoli. Tonnehan ne meni tosiaan, mutta... Siellä ainakin... Iso veriläntti. Sitten lähdetään sinne. Kahta ammuin, se ensimmäinen meni ehkä ottaa siihen kyttyrään aika lailla. Pieni toivo oli, että olisi ampunut selkärankaa, mutta... Mitä ilmeisemmin en ampunut selkärankaa. Koska se olisi varmaan tipahtanut jo aikoja sitten. Tulee vähän pelkään noita. Tuolla on mun... Bisonini. Mutta tuo on kyllä eri bisoni kuin varmaan mitä mä seuraan. Miten nää värit tällä mapilla mulla menee nää? Ei, kyllä tuo visit on ihan sama. Mä oon vaan nähnyt tuo verta missään. Se meni keuhkoon, se riitti. Hirveen nopeasti ei kyllä kuollut, mutta kulmakin oli vähän huono. Crap. Nyt on pahat tilanteet päällä. Lolo. Tipahti heti. Älä käy kimppu.
Tää ei oo hyvä tilanne yhtään. Turpa kiinni, kettu. Nyt kuumottaa ihan aidosti. Kumpi tulee ensin, vasemmalta vai oikealta? Voisi tulla oikeesti äitiä vähän ikävä. Pyllyy. Wow. Eläkää nyt kimppuun tulta. Wow. Tää muuttuikin paljon väkivaltaisemmaks kuin mä osasin oottaa. Joo, tää tuli tää tähtäin siinä. Mikä se nimi oli, joku high-tech weapon pack, missä tää tavallaan laskee sitten tuo etäisyyden ja tuo vihreä on se tavallaan mihin se menee. Ja kun tuossa on tuo puu, niin 17 metriä, niin se menee suunnilleen tuohon vihreeseen. Tää meneekin paljon Tää oli muuten Hedari, kattokas suoraan naama. Kaveri ei yhtään tiedä mikä se iski. Päästä läpi niin että luikahti. Tää oli nimittäin tulossa aikanaan kohti, kuten näkyy tuosta asennostani. Se ei paljon kysely, niin ei mekään kysely. Tää taas osuu ihan keuhkoihin. Näköjään sydämeenkin. Ilmankos tipahti. Saatiin saavutuskin joku. Voi vähän kuumottaa täällä enemmänkin niitä. Vaikka mä tiedän, että ne tähti on pois, mutta en mä pääse tonne. Vertaan joka paikassa. Tätä mä taisin osu näköjään parikin kertaa. Tää on kyllä aika tyly. Tyly, paitsi mä kyllä luulen, että tää meni aamu, kun mä sen sit niinku tosta lävitte, tuli naamasta ulos. Sen lisäksi täällä on vielä ainakin yksi kuollut jossain. Tuossa on verta nimittäin vielä. Vieläkin on näköjään yksi. Olisiko sniperi? Miten pitkä matka tonne? Ei ole sniperi ihan näillä etäisyydellä. Siellähän se kuollutkin on. Vähän kun tuossa sykkeet nousi näköjään. Limaankin meinaa tukeutuu. Mikähän kaveri tää on? Tehdään sille anatominen tutkimus, että katsotaan mihin osuttiin. Pyllerö. Siinä on teille Bisonin naama. Lukupuolikin selviää, löytyykö pallit, mutta ei löydy palleja, niin naaras on. Kyllä mä varmaan kohta lopettelen pikkuhiljaa. Jessus.
Mä käyn kattoo, että mä ammuin tätä yhtä tota bisonia vielä tässä, mikä rymyisi tätä rinnettä ylös, niin siihen osuu aika... Perkele, kun näitä riittää. Käyvä etsii tää kaveri. Siinähän se on jo. Taisin kyllä ampua tota... Eikö sekin kuoli? Ja oli vähän pusikko edessä. Yritin vähän sen sydämeen päin ampua, mutta en tiedä osuuko. Kohtaan sen näkee. Kuoli ainakin nopeasti. Vähän lähti liikkeelle, mutta ei kauhean kauas. Tätä osuttiin keuhkoon. Taas kulma oli vähän mitä oli. Entäs tämä sitten? Viimeinen potilas. Tuolta oikealta kuului tosiaan vielä yksi biisoni. Pönkäsy. En tiedä sitten, että... Kuulen kyllä, että lähti karkuun jo. Täällähän tää onkin. Se tippuu ihan justiinsa, siellä on toinenkin. Onnistuu hukkaamaan sen, kun tähtää lihamiin sattuu. Pullatus. Se on aika ison näköinen. No voi perkele nyt. Menee vielä yksi. Se ei kyllä osunut häävisti se. Haetaan tämä nyt täältä. Katsotaan, että voi käydä hyökätä kimppuunkin, kun on vähän tökitty niitä, niin kohtahan se selvii, että hermostuuko nuo. Ai. Ei se vähän meni sivulla, piti ampua huomattavasti enemmän tuonne eteen, mutta... Ei ole siihtinyt kohdillaan. Ja tää ase ei ihan niin tarkka oo kuitenkaan, että... Vähän totuttelua tietysti. Se olisi puttepossukin. Käyrää hakee tämä nyt ainakin ja... Katsotaan mitä nää... Pari kaveria teki tässä. Meen kyllä ihan tälleen suoraviivaisesti kohti, en aio nyt yhtään himmailla, että on, tulee kimppuun tai lähtee karkuun, niin aika sama. Kuitenkin sellainen valmiudessa, että jos tarvii ampua, niin tuolla menee yksi. Ja tunnetko, et muista, että tää ase on tämä. Menikö sillä toinenkin vai oliko se sama, kun näytti, että joku on sillä mennyt tosi hidasta vauhtia eteenpäin.
Niin tää lähti kaksi nimittäin tonne vasemmalle, niin olisi hyvinkin voinut lähteä valumaan tonne alas. Yhtään mihin, ei varmaan osunut mihinkään. Näkyy niin pieni osa eläintä, että... Hyvällä tuurilla saattoi osua selkärankaa, huonolla tuurilla ei osunut mihinkään. Tätähän tullaanko Agrena päälle, hyvä. Hyvä homma päästä ampua se nuolella kuolioksi. Tai sitten ei. No nyt se kuolee. Ei kun nää on muuten väärät nuolet. Vai onko? Päätin tästä reikäjuustoon. Taisi olla vähän väärät nuolet. Ei. Ei vaan sitten... Ei vaan osunut. Näköjään mun kuulokkeetkin päättää hajota tässä pikkuhiljaa. Miten se ei kuollut sitten? Kun mä mietin, että en mä kyllä mielestäni vaihtanut noita nuolia, niin... Tai en kerennyt vaihtamaan niitä, niin... Yleensä riittää, että osuu vaan, niin menee lävitte koko elukasta, mutta ei tällä kertaa. Tää meni näköjään. Tuli tuplakeuka. Melkein tuli myös tota... Sydän osuma 213 metriä. Ihan mukavasti uppos. Ja tässä jossain oli se yksi kanssa. Oliko? Jos saadaan tää ammuttua, niin tää on viimeinen. Vähän kyllä kuumottaa taas. Askeleet kuuluu. Tuuli on hyvä. Ihan ei päästä tuohon kivelle. Just tuossa rinteen alapuolella.
Tää on kyllä typerä idea. Ryömitän tällä mustikan varpuissa. Tuommoista liki tonnista elukkaa kohti. Erinomaisia ideoita siis. Ehdottomasti. Katsotaan päästäkö edes lähelle. Sekin vielä, kun sä et näe mitään. Tupla kuumutus. Jaa, se on lähtenyt jo noin kauas. Olihan se tietysti arvattavissa, ettei se enää tässä ole, mutta... Semmonen yritys kuitenkin hiippailla lähelle. Jessus, täällä joka puolella näitä. Vai onko tuo se uros sit kuitenkin? Oh-oh. Ton mä näen kyllä. Ja se näkee minut. Kuole jo, kuole jo, kuole jo, kuole jo. Kiitos. Ei se ollut kovin hyvä osuma. Tää on se mitä mä ammuin. Mikä tuo ääni oli? Tätä tosiaan ammuin. Toiseksi viimeisenä. Ei osunut kovin hyviä. Tämä sitten viimeisteli homman. Ja joo. Semmosta. Semmonen meininki tällä kertaa. Kyllähän tää vähän venähti, kun piti olla lyhyt setti, mutta... Näköjään ei ollutkaan lyhyt setti ollenkaan. Ei voi mitään. Mutta... Mä luulen, että näihin aurinkoisiin jokitunnelmiin lopetellaan. Tulihan tuossa ammuttua jokunen biisoni, kuten näkyy. Ei näy kaikki edes tuossa. Mutta mikäli huomenna nyt... Huomenna mennätään ottaa niin kokeilen sitä pleikkarin ohjainta, jos siitä ei tule hevon helvettiä, niin... Siinä tapauksessa sitten tuota lopetan sen hyvin äkkiä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Palataan huomenna asiaan. Moi moi!